Me ollaan täällä Vihdissä Hiidenveden rannalla Kokkokalliolla. Tämä on ihan upea luontopaikka. Mä oon puhunut paljon siitä, miten ihmiset on menettäneet luontoyhteytensä tänä päivänä. Sitä verkkoyhteyttä kyllä on iPadissa ja niissä älykännyköissä, mutta kyllä tämä on jotain toista. Mä toivoisin, että me säilytetään yhteys luontoon ja pidetään huolta siitä, että meidän lapsetkin on täällä luonnossa. Se on paljon kivempaa kuin shoppailu kauppakeskuksissa. Tämä rauhoittaa kummasti ja täällä saa uusia ajatuksia. Ja me voitaisiin enemmän ajatella sitä, että eletään tätä elämää tämän luonnon ja ympäristön kantokyvyn rajoissa. Me voitaisiin ajatella sitä kiertotaloutta ja opettaa meidän lapsillekin sitä. Ei hukata tätä luontoa. Tarja Omenainen, Uusimaa 117.